ihan oikeesti lämpö päällä. Joo, lämpö on päällä. No palakeet ei oo oikein viimeisessä iskussa, mutta... Niin vaan rauta taipuu. Ei tää oikein kuumaa. Joutuu vähän puolikyksenä. Se on vähän eri asia. Joo. Vähän kivihiltä se asia. Niin just. Kuhannut on vähän reikähit tuolla haittaa, kun se mihin. Siihen pitäisi Jeesus-teippiä painasta. Tämä on hyvä se reikä, kun on pitänyt kaataa vettä tuonne sisälle. Tuossa pitäisi olla venttiili, kun se ilmaisee tuolta takaspäin, niin rupesi aika ankara savun nousemaan. Ei niin, aivan. Pelkona, että me syttyy tulleen. Kyllä, kyllä. Mutta reijä tuli hyvä kaataa vettä tuonne sisälle.